pääsee sustakin eroon. Kyllä täti. Kyllä täti, mitä? Mitä nyt tapahtuu? Jaksat tuota piipitystä ja Iina! Mihin minä joudun? Ai hitsi, ne on varmaan semmoisen 6 tähän Hilton hotelliin. Parempi olla valmis. Jorma tulee kohta hakemaan. Ihan vapaasti. Syö jotain koukkaa. Hiltonissa ollaan! Sieltä nyt, saatana! Noniin! Anna tämä niille! Ja pidä turpas kiinni! Anna tulla se happy hour loppuun! Oh! Kuka sä olet? Mistä ihmeestä sä tulit tänne? Oleks se mykkä? Vai vajakki? Mitä täällä mölytään? No niin, sisälle siitä! Tänne tuli joku uusi ja se piilottelee tuolla. Kukas sinä olet? Hei, älä pelkää. Kaikki on hyvin. Tule, mennään. Ei kai tuo on jäämässä tänne. Hei hei. Tilanne on se, että hänen nimensä on Mimmi. Ja hän on kokenut kovia, samalla lailla kuin te kaikki. Eli teidän pitää kohdella nyt häntä hyvin. Samalla lailla kuin kohtelette toisianne, sillä hän on yksi teistä. Vai mitä? Ai, yksi meistä. Ei ainakaan vielä. Ihan rauhassa vaan. Mie toin aamupala. Onpas sulla nälkä. Kerrohan yksi asia. Ne jutut, joita siinä kirjeessä mainittiin, pitävätkö ne paikkansa? Aivan. Niin me vähän arvelinkin. Tiedätkö, minusta tuntuu, että sä oot vaan ihan tavallinen, ihana tyttö. Eli tytöt esittelee sulle taloa ja näyttävät, missä on kylpyhuone. Eikös niin? Joo.
Haluatko, että tästä tulee ranskalainen vai hollantilainen? Asettaako tää matta huulipuna ja oikeesti aina tämmöiseksi limpeiksi huuliin ja sitten sitä saa jyystää sitä huulista? Mimmi, onko sä koskaan meikannut, kun sulla on ihan sika hyvä ihan? Hei, mehän voitais meikata se. Joo! Tehdään myöhemmin loppuun. Joo. Vähän näin. Sulla on kyllä oikeesti ihan sikaa hyvä iho. Ei mitään epäpuhtauksia, Siis tämmöisestä epäreilua. tehtyä vaikka ja mitä. Kaikki kontoisin. Jep, ja jos vähän korostais kulmia. Ja tummempaa tänne. Ei siis. Joo. Annetaan hiukset vähän takussa. Harjoitetaan. Joo. No nyt saa avata. Mitäs pidät? Ihan sikaa nätti. Jep, Tosi siis tää meikki kaunis. toimii. Oikeesti ihan sikaa, onnistuu ihan sikaa hyvin. Jep. No tälle varmaan onnistuis kaikki. No joo. Se mykkää, joka tuli tänne. Ei, tänne ei saa tulla ilman Minä lupaa. saan nähdä, minulla on huoltajuuspaperit. Tässä minä saan nähdä hänet. Haluaisin nähdä hänet. Oletpa sinä nättinä. Tule antamaan tädille iso halli. Me jutellaan nyt Mimmin kanssa hetki kahdestaan, jos sopii. Vai tuommoinen lutka sinusta on tullut ihan niinku äiti rakkaasi. Tämmöiset ryysyt päällä. Sinä muutat huomenna takaisin minun luokse. Niin kato, kun mulla lähtee nämä kaikki huoltajuustuet ja kaikki paskaa. Ja millä minä sitten elän? Häh? Huomenna haen sinut aamulla ja muista pestä tämä paska pois naamalta. Onko selvä? Häh? Oh. Mimmi, meillä olisi sulle yksi juttu. Sun pitää tehdä yksi juttu. Kaikki uudet tekee sen. Me kaikki ollaan tehty se. Se on testi. Rituaali. Tai kaste tavallaan. Pääsee sisään jengin, kun sen suodattaa. Ei oo oika teillä. Sun pitää valita näistä. Tuolla vähän matkan päässä on se vajaa. Mimmi, sun pitää murtautua siihen vajaan. Se on se kaste. Se voi polttaakin. No, mikä nyt tuli? Se jänistää.
Päivät on rasittavia! Mitä se oikein meinaat? Hei, eiköhän me lähetä jo kotiin? Me on ihan samaa mieltä. Hei, mitä sä teet? Mikä juttu tää on? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Keitä te olette? Painukaa helvettiin! Sinä? Ja pari ystävää mukana vai? Painukaa vittuun täältä, mä tapan teidät kaikki! Älä koske mun kavereihin! Sähän on oppinut puhumaan, enpä ois uskonut. Me herättää Jorma, kohta tää paska palaa. Et uskalla. Et uskalla. Onks tää kaste nyt suoritettu? Vähempikin olisi riittänyt. Et uskalla. Ette te tästä selviä. Minä kerron kaiken poliisille. Älä inise. Ja sitten siellä se Mimmin täti oli ihan humalassa. Se alkoi huitamaan meitä sorkkaraudalla ja rikkoi kaikki ikkunat. Ja sitten se haki bensakanisteria ja uhkasi polttaa meidät kaikkia. No, tulipalohan siitä sitten tuli. No kyllähän sinne se talo paloi sitten. Mutta no, totta kai se on hyvä, ettei kukaan kuollut. Vai mitä? Mutta mie kuulin, että se Mimmin täti ei voi saada enää huoltajuutta. Onko se totta? Niin mie kuulin.